eri päivinä on eri autoja ja traktoreita ja yleensäkin sitä ja työnäytöksiä ja muuta. Että se on varmaan myös yksi sellainen tämän tapahtuman niin kuin omalla tavallaan rikkaus. Että se ei ole, ne ei ole pysy siinä nyt sitten perjantai aamusta sunnuntai iltaan ne kaikki vaan tapahtuu ja elää niin kuin se näyttely ja tapahtuma koko ajan. Ja tämä vaihe on niin sanottu raakasahausvaihe. Toisin sanoen tämä on niin kuin yleisötapahtuma, sillä tavalla tämä tapahtuu nopeasti. Ja hölmömpikin tajuaa heti, että mitä siitä on nyt tulossa. Ja ihan muutamalla viilolla saa niin kuin sen työn tavallaan niin kuin näkyväksi. Tämähän on tästä työstä niin kuin noin 1/3 vasta. Mutta tämä on niin kuin tärkeä vaihe sillä tavalla, että tässä vaiheessa sen voi pilata tai siitä voi tulla hyvää. Ja nyt niin kuin täytyy ne leikkaukset olla kohdallaan, mutta mulla on sen verran kokemusta ja tehnyt näitä, että ei mun tarvitse kyllä niin kuin juuri miettiä, että mä vaan pyörin siinä puun ympärillä ja sitten sitä syntyy tommonen. Ainut, että semmoisia kulmia kun jääpi, niin niitä sitten viimeistelyvaiheessa niin kuin pyöristellään ja sen jälkeen lähdetään tekemään karvotus ja sen jälkeen kuivatetaan, poltetaan pintaa ja pinta käsitellään ja niin edelleen. Ja tämä normaali saha, millä mä näin isommat raakaleikkaukset tein, niin se on tämmöinen tehokas saha, jolla on äkkiä saa sahattua. Mutta sitten näitä tarkempia kohtia, niin oli tämä ohut kärkinen tai tämmöinen kapea laippa. Ja se on niin kuin nimenomaan suunniteltu meitä varten. Sillä se pääsee niin kuin semmoisiin pieniin oloihin ja tämmöisiin, että sillä pystyy niin kuin noita jalkojen väliä sun muita tämmöisiä. Sillä pystyy kyllä sahamaan muutakin, mutta se on sen verran arvokas tuo terä ja laippa, että mä en niin kuin normaali sahaksen juuri käytä muuta kuin tuossa, missä se on niin kuin tarpeen. Tykkään sahata niin kuin tuoreena, koska tuoreessa puussa niin se, niin kuin, se sahaus toimii paremmin ja tulee siistimpi jälkeen. Ja sitten olen mä tehnyt lehtikuuseen ja on koivuakin ja tuossa on noin pöllöt on esimerkiksi raitaa ja niin edelleen, että tuore puu yleensä on paras, mutta koivu on aika ikävä halkeilemaan ja näin, että kyllä se helpoin on tätä kuusta ja näitä puita niin kuin saada.